Sitten me viimein päästään Semi kakkoseen. Wait. Oh no. Mä jotenkin luulin, että oli koko viisuista jo. Kategorian nimi on semikliimaksi numero 2, mut sit mun piti vielä suomentaa se teksti, koska se on tossa itse grafiikaspädissä. Sä et ymmärrä, kuin hauska bitti tää oli mun mielestä. Okei, let's go. Ei muita mutkittaa. Ja tervetuloa takaisin tähän emotionaalisen vuoristorataan. No niin, Semien kakkojen yhteisymmärryksessä Irlanti Laikaparti Emilt on semikakkosessa. I hope like I never died and that she's been surrounded still. Tää on ihan hirveä, mutta mä hävettää, mitä mä oon vähän lämmennyt tälle. Tää on siis vitsi, koska se ei kirjoittanut tän biisiä, vaan 7 muut ihmiset kirjoitti tän biisin, älkää unohtako! Niin Emmy on psykopaatti! Mitä sä meinaat, että sä toivot, että se on elossa kumissa ikuisesti avaruudessa? Mikä sua vaivaa on Kaikki tässä oli tosi erillään. Tai siis se biitti oli niinku tosi epäsopiva kaikkeen muuhun ja ne kaikki elementit oli tosi... Tää oli niinku, mä olisin avannut just tossa FL Studioon ja pistänyt siihen raidat päällekkäin ilman mitään miksausta ja se kuulostaisi tältä. Ja mun laulu kuulostaisi kans tuolta. Ja siis kun noin AI-generoidut noi taustat tuolla. Joo. Ja sit niinku... Mä niinku näen, miten se hiirellä, tiedätkö, vetää sitä slideria tuohon polveen, että se nousee ylös ja alas. Mä rakastan sitä. Onkohan sillä 7 hiiltä? Mut silleen niinku shoutout toi Sigma-mies tuolla, joka... Jep, joka soittaa 3 nuottia koko biisin Se on paikalla siellä. Shoutout. Siis mä katoin Irlannin nationaalit. Täällä ei oo mitään oikeutta voittaa. Siellä on ihan ok kappaleita. Kun ollaan nyt oltu tosi negatiivisena, haluaisin, että tää Emi vaikuttaa todella ihanalta ihmiseltä. Joo, siis... Hänelle kaikkea hyvää. Mä toivon, että Emi pääsee tekemään Nightcore-remiksei loppuelämänsä ja tienaa niin pätäkkää, että se ei tarvitse Joo, ja mä toivon, että se löytää se oman genrensä, koska this ain't it mun mielestä niinku. Oh, herra jumala. Ja se oli vasta ensimmäinen. Sitten Luxemburgin Laura, La Poupe Mon Leçon. Ja arvaa mitä? Toi ei oo hyperlinkki. Eikö? Se ei oo hyperlinkki. Sun pitää mennä etsiä se ite YouTubesta. Sorry bro. Ihana, että se sai Kain tonne lavalle tanssiin sen kanssa. Tylsä? Joo, mä en tiedä mikä siinä on, mutta tää jotenkin siis niinku rasauttelee mun rusinointani tää biisi. Tää niinku ihan, siis paljon kivoja osia ja silleen, paljon kivoja juttuja, mutta tää jättää kuitenkin sillä mitään niinku... sanomaton kokonaisuus. Niin. Mun mielestä Luxemburgin täysin tälleen kunnioittavasti pitäisi hankkia oma semmonen identiteetti ja lopettaa se Ranska. Ja tehdä jotain muuta kuin olla vaan Ranska 2. Tää. Oikeesti mä en jaksa enää ranskan kieltä, oikeesti menkää töihin. En tiedä, että siis pääseekö tällä edes niinku jatkoon? Tää on vähän semmonen, että miksi sä äänestäisit tätä. Okei, seuraavaksi. Se kattoo siitä sen 3 minuuttia. Armenia. Imagine Dragons, Survivor. Let's go! Hetkinen nyt. Siis mä keksin jotain hyvää sanottavaa itse asiassa just äsken. Anna tulla. Siis ensinnäkin se, että tää naurattaa mua. Mä siis en muistanut, miten tää biisi loppuu. Mä pelkäsin, että se loppuu siihen, kun se vetää sen pitkän nuotin. Mut se ei loppunut siihen. Mä oon tosi iloinen siitä. Koska jos se olisi loppunut siihen, se olisi ollut todella lame. Nyt se on silleen ihan vähän vähemmän lame. Mä niinku samaan aikaan niinku täytyy antaa propsit siitä, että se veti sen niinku tälleen niinku asenteella kuitenkin. Se ei jäänyt niinku puutteelliseksi toisen, että se veti sit silloin, että mä oon koko ajan vähän tällainen ja koko alusta loppuun mä koko ajan laulan näin ja mä oon ihan survival. Mutta mulla tuli ainakin se TikTok-video mieleen, missä se jäpä, joka on silloin, jos sä tuut mun tyttöystävän luo, niin mä pistän sun nippuun. Ja sit se on semmonen ruikula äijä, joka tekee sen. Pikku semmonen kringen häivähdys. Ja tää on niin Imagine Dragonista ja voidaanko me kuunnella tää? Mä haluan kuunnella tän uudestaan, koska tää oli niin uskomaton.
Kaikki noi pongorummut. Joo, siis mä rakastin Enemyä. Kiitos, että teitte Enemy 2. Mun ei tarvi kritisoida tätä kappaletta oikeesti mitenkään. Mä voin vaan listata artisteja ja se tekee sen työn. Siis tää on niin huono, että se on vaan ilmiselvää. Jos mä sanon jotain muuta, niin sun aivot tekee veltausprosessin ja se tajuaa, että tää on huonompi kuin se. Ja sit sä oot silleen, tää ei voi olla totta. Onnea siitä, että sä keksit uuden sanan. Tää. Staying Alive. Staying Alive ei ole sana ja sä et voi vaan sanoa sen. Tää täyttää täysin saman välikön kuin mitä Imagine Dragons täyttää 13-vuotiaalle. Minulle. Tää. Niin. I'm a survivor, koska sua vähän koulukiusataan. Mä muistan, kun mä olin 13-vuotias Imagine Dragons-fani, oli silleen, mä niin cool. Ei, mun Iso-Britannia. Waking up like, what's this new tattoo? Like, what the hell just happened? Mä tarvin lisää tämmöstä progerockia, että tässä on myös semmoista omaa fiilistä. Miksi sä tykkää tästä? Mulle tää on vaan niin nähty juttu. Tää kuulostaa niinku maailman huonoimman musikaalin aloitusbiisi. Mulla tuli kans High School Musical mieleen. Mä vaan niinku vipaat. Tää on mun mielestä tosi ärsyttävä biisi ja tää vaihtuu koko ajan, mut sit se ei oikeesti mene mihinkään. Se vaan on yhtäkkiä silleen, hei nyt lähtee piano, tulee täältä ja me mennään tosi energisesti, mut sit ei, kun me mennään takas tähän meidän griffailuun ja mä oon vaan silleen, voidaanko me tehdä jotain? Mä tykkään näistä harmonioista, ne kuulostaa kivalta, kun ne laulaa yhdessä. Ja mä tykkään kauniista naisista, ladies. Toi on niin ihan hauska. Mä olin toivonut hetken, että UK ois lähettänyt UK-drilliä. Joo, mieti Roadmaneja lavalla. Mieti Skepta Euroviisuis. Ren Gill. Money Game. Ren on tää. Money Game. Joo, Money Game. Joo, Money Game 2 Euroviisulavalle. Se olisi törkeä siistiä. Kato mitä mä oon mennyt tekemään sulle. Nyt sä oot mun pään sisässä. Nyt sä näet sen kauniin maailman, mitä multa ois voinut saada. Ja nyt kuuntele tää biisi uusiksi ja sano mulle. Mä katon tätä. Mitä tää on? Niin, justiin! Mitä tää vielä on? Ai niin, te pyörähtää. Let's go. Siellä on kissa, joka trillaa. Latvia, Tautumeitas, Burman Laimi. Koska me saadaan Värttinä Suomelle, tiedätkö, edustaa? Jollain vastaavalla siistillä biisillä, missä leikittäis suomen kielen sanoilla oikein kunnolla. Tämmöstä mä haluan lisää. Niin. Tää on niinku siistiä. Tää on mun mielestä vaan siistiä. Yep. Suomen pitäisi lähettää Ultra Bra. Mennä Eurovisun voittaa rahaa. Joo, voin mä Ultra Braankin lähettää, kun ne pistää joku tommosen hyvän vastaavan. Tommosen nimenomaan, missä vaan lausutaan suomea hyvään tahtiin ja sit vaan mennään ja tehdään kivaa harmoniaa siitä. Kyllä, menis jatkoon. Ei, ois kivaa niinku oikeesti esitellä, koska en mä tiedä miten muut maat näkee. Tiedätkö, aina kun me lähetetään Suomeen, mä mietin, että kuulostaako se niinku muille vaan ihan kauhealta ja ne niinku tälleen. Kun muut maat tekee tällaisia biisejä, tämmösiä folk-biisejä, niin se kuulostaa tosi siistiltä tälleen suomalaisena, ainakin mulle. Joo, täysin sama, mutta siis se on kans sama muille maille, kun ne kuulee suomalaista niinku folkia ja ylipäätään Suomen niinku musiikkia, niin kyllä ne tykkää siitä tosi paljon aina. Mä toivon, että pääsee vasemmalle. En tiedä, onko maailma samaa mieltä, mutta mä toivoisin. Joo, tää on sitä, että niinku, tästä huomaa, kuin hyvä biisi tää on, koska me alettiin heti vaan olla silleen, että oltaispa me tämmösiä. Siis on hieno kappale. Jaha, mitäs meillä on seuraavaksi? Liettua. Katarsiksen Tavo Akys. Oikeasti shoutout surulliset miehet. Voitteko olla samalla enemmän surullisia, kun tää on niin kiva kuunnella tällaista vähän tuskasta huutoa. Tekee hyvää minulle. Iso kyssäri. Mä olin jo vanha tää. Enkä mä oikeesti mielentila selkeästi. Ehkä jollekin mielentilalle tää voisi toimia kyllä jossain tilanteessa, mutta tai ehkä mä näen miksi tää on teidän suosikki, kun mä en näe miksi te valitsitte tän suosikin. Koska tää nyt vaan sattuu olee hyvä bängeri. Minä rakastan surullisia miehiä. Se on bändi, että on taas bändilavalla, että se on kyllä positiivista. Liettuassa on
on tosiaan isoin itsemurhamäärä populaatiota kohden. Se varmaan selittää sen, että ne on viimeiset 5 vuotta lähettänyt tämmösiä kappaleita. Mutta tää on ensimmäinen post-punk-kappale Euroviisuissa. Let's go! Post-punkki Euroviisuissa. Mä oon tosi mielessäni. Mä oon samaa mieltä, ei tää Euroviisuissa ei täällä ole mitään mahdollisuuksia voittaa. Ihmisenä, joka tekee kans tämmöstä musiikkia, niin tietty mä tykkään tästä. Joo, kun tää on kans just se, että kyllä mä niinku, ei tää tuu pärjää viisuissa, mikä on, se on ihan faktaa. Mutta tämä on niin hyvä biisi minulle. Minä olen hyvää mieltä. Sitten mun lempi. Suomi! Semi kakkosen paras biisi on Enika Wikman Täältä pesee! Man. Niin paremmin mä muistin. Siis se on sääli, että tätä ei kuule TikTokissa joka päivä. Siis mä kuulen tätä radiossa aina kun mä menen jonnekin, missä radio soi, niin tää soi sieltä. Mut mä en oo kyllä sitä tähän kyllä vielä ollenkaan. Päinvastoin, mä olin vähän vastaan tätä omituista rakennetta silloin aluksi, mutta en mä tiedä. Tää on vaan semmoinen asenteella vedetty ja mun mielestä ihan hauska kokonaisuus. Kyllä niinku Erika ei ehkä saa, nyt tai siis mä sanon ei ehkä, vaan ei saa mun mielestä kyllä sitä niinku respektiä, mitä se oikeesti ansaitsis. Tää on niinku Suomenkin mittapuulla ehkä oikeesti parhaimpia niinku esityksiä, mitä on oikeesti pitkään aikaan lähetetty. Nimetkää toinen Euroviisu-esitys tänä vuonna, jossa on intiimisyys-koordinaattori mukana. Siis vaan sen takia, että Suomi lähetti yhden naisen. Euroviisu päätti, että okei, nyt ei näy sit kenelläkään enää pylly. Eikä rinnat, eikä mitään. Nyt meistä tuli siveä ohjelma. Pakko miettiä, että komparatiivisesti nyt tällainen. Muihin kappaleisiin verrattuna näin suomeksi. Mä oon lämmennyt tällä kappaleille paljon enemmän. Hyvä. On niin paljon semmosia biisejä, mitä mä vaan en jaksa kuunnella. Ne on ihan perseestä. Ja sit on tämmönen Ihkomme, joka on ihan hyvä biisi. Niin Euroviisu niin kuin mittapuus, jos sulla on ihan hyvä biisi, niin sun pitäisi voittaa. Koska sä oot tehnyt silloin jotain, mitä kukaan muu ei jaksa tehdä. Tää on niinku hyvä. Ei mulla oo enää, en mä jaksa enää tapella Eerikaa vastaan. Eerika. Mitä mä oon sanonut UMK-videosta asti? Tää on niin hyvä oikeesti. Me voitetaan Euroviisut. Kyllä me päästään vasemmalle. Ei oo pakko päästä vasemmalle. Come on. Suomi Finland perkele on minun yksi suosikkeistani myös, mutta halusin laittaa tähän nyt eri suosikin, kun Mailla oli. Niin minä laitoin eri. Ylinuotti, mikä mistä laulaa. Älä huoli. Mä sanoin, että älä huoli. Älä viitti. Harmi, että tässä on vaan TikTok-momentti. Harmi, että ei koko biisi hyödynnä tätä TikTok-momenttia. No siis, se on mun kans yksi fiiliksi. Tosi semmonen mid, mut sit toi on niin siisti toi loppu. Mä haluan lisää Tässä on hyviä juttuja. Minä pidän tuosta lopusta, kun tulee ja sitten muutenkin tykkään operasta. Tämä on vain ainoa, mikä on mua vähän ärsyttää se, että tämä on just seuraavana vuonna siitä, kun Nemo voitti vähän samankaltaisella kipaluksella. Jep. Mutta minun on pakko arvostaa sitä, että tämä on kuitenkin vaikea laulaa. Ja no minä olen siis, minun toxic threatini se, että minä ajattelen, että minä pystyisin tähän cover-video tulossa. No, siis täytyy kyllä arvostaa, jos se vetää yhtä hyvin lavalla. Onhan se siistiä. Siis kattoo. En mä tiedä, onko se muiden mielestä, mutta niinku, sillä teknisesti se on niin impressive Suomessa. Hän tälle menee ihan tosi kovin. Niin. Vaikuttavaa. Se on vaikuttavaa. Ja sit mä tykkään itse tosta loppujännäristä, kuinka niinku siisti olisi olla livenä todistamassa tätä niinku, tää tulee kuulostaa massiiviselta ja näyttää massiiviselta ja niinku tosi siistiltä. Jatko on ehdottomasti helppo niinku, mä väitän, että vaikka se opera on vähän niis, mutta tää ei ole liian opera. Ja kyllä tää niinku silti vetoo ihmisiä, mä sanon. Minun ainakin, ja minähän olen absoluuttinen totuus. Sitten on vielä hauskimmat honorable mentions 2. No niin, eli Australian Gojo Milkshake Man. Tell you
Siis onko tätä Australia joku sääntö, että jokaisessa pitää olla diskovalo jokaisessa niiden biisissä? Mutta mun mielestä on ihan hauska. Tää on menevä biisi alus loppuun. Vähän se otti korvaan, kun siinä oli tismalleen samat sanat niinku, ja ihan tismalleen samalta kuulosti molempien kärtsien alku, mutta... Joo, siis mulla tää meni siihen, tää on vitsi, mut en nauranut kategoriaa. Okay. Sä oot maitoheilutusmies, ja ne tuo kaikki pojat etupihalle. Mä ymmärrän. Mut niinku... Mä menisin tonne etupihalle. Sit on valta Miljoona content serving, ja ei saa sanoa enää cunt. Ei saa sanoa cunt. Mut se oli serving cunt alun perin. Se oli pelkästään cunt alun perin, mut... Eiku niin olikin muuten, hups. Haha, fake fan. People say don't be so loud. Do re mi fa sa serving. I've got a secret you should know. Oikeesti tää on niin hyvä. Tää on mun kategoriassa vitsi, nauroin. Siis onhan tää aika kiva bassarynkytys, joo. Mä en tiedä, vähän yksitoikkoinen ehkä kuitenkin. Kyllä mä näen, että tää on tämmönen perus, mennään jatkoon ja katsellaan siellä sitten, että kenelle pisteet menee biisiin. Tästä tulee minulle hyvä mieli. Minua hymyilyttää. Jep, tää on tämmönen feel good. Me voidaan kaikki olla ketä me halutaan biisin. Joo. Kumman tulee ensin? Minun hauskin honorable mention. Mitenköhän mä oon laittanut tähän? Saksan. Eikä Aporia Tynna Baller. Saks. Totuus. Tää on niin hyvä, mä oon niin iloinen. Tää on kyllä aika hauska biisi. Saksan kielen biisi. Tää on tämmöstä, tiedätkö, Lofi Kraftwerk to do your homework to. Mä en ymmärrä, miksi niillä on traditionaalisia elementtejä tässä kappaleessa. Ilman ääntä tää kuvasarja on kyllä jotain. Ehkä mä pysähdyn hetkeksi, sit se on vaan sellainen. Minä kun hajotan sellon, joka estää mua tanssimasta, kaksoispiste. Kun se sanoo baller, niin siinä on se vokaaliefekti. Niin se vokaaliefekti on obviously, niin se vaan lipsynkkaa sen. Ja te ootte ehkä silleen, no siis, no niin tietenkin lipsynkkaa. Ei, mutta te ette ymmärrä kuinka iso juttu se on tehdä tommoista livenä. Koska niin voi tehdä. Se olisi niin siisti, jos se tekisi sen livenä. Mä mietin sitä, että miten ne toteuttaa sen livenä, mutta I guess se tulee sit vaan playbackinäkin. Sitten on meidän viimeinen, joka on mun hauskin. Nina Žižek Dobrodošli, Montenegron kappale. Tää on se, mistä mä puhuin silloin alus. Tää on se, jossa on niin huono audiolaatu, että tää pitäisi diskata tästä kilpailusta. Budi se noć koja je kriva, umorne oči, mas mi se izdrži sve proći će. Mitä on tapahtunut? Kuka Ylen työntekijä tuli tänne? Mä otan tän mikin tänne, niin tää kuulostaa ihan täältä. Hei, Nina Žižek. Mä luulen, että tää tulee pärjäämään. Kyllä tää semifinaalista pääsee läpi. Ellei se loihdi meitä kaikkia kuulemaan livenä tätä tällä. Niin. Voi olla. Ja sit kuuluu se harjoitusklippi, se kuulosti kyllä ihan hyvältä siinä. Hyvä, tää kuulostaa ok. Koska se on vaan oikeesti mikkiä. Mikä me katsottiin? Mikä tää on? Tää on se justiinsa tullut official music video. Joka mun kysymys on se, miten ne puolessa vuodessa kusi sen audiolaadun? Joku on kussu joku harjoittelija. Ei, mutta älä huoli. Kiitos, että katsoit meidän dia-esityksen. Me käytettiin tähän tosi monta aikaa. Joko Ope anna meille 10, niin Niina pääsee kesälomalle, eikä se joudu kesäkouluun. Nyt rukoillaan yhdessä. Ansakin rukoilee. Rakas taivaan isä, kiitos tästä päivästä. Kiitos tämän päivän iloista ja suruista. Siunaa tämä yö ja huominen päivä. Siunaa, että huomenna kaikki menisi hyvin. Kiitos, että tänään kaikki meni hyvin. Kiitos kaikesta ja kaikista. Siunaa kaikkia ja kaikkia. Virve Rissanen. Mikä se oli? Ja siinä oli tommonen lintu. Kiitos Anse ja kiitos Maija tästä mahtavasta esityksestä ja kaikki te katsojat voitte myös kehua tätä ja antaisitteko katsojat 10, että Niina pääsee kesälomalle eikä joudu kesäkouluun tästä esityksestä. Pistäkää ihmeessä kommentteihin teidän lempparikappale tai oletteko samaa mieltä tai eri mieltä meidän kanssa tai oikeastaan Main ja Ansan kanssa näistä biiseistä. Moikka kaikki! Nähdään taas! Elämä kantaa mua kuin Harley Davidson. Tunnen lailla se kiitää ikään. Ei tunne mitään, ikävää. Elämä kantaa. Ei tunne mitään, ei tunne mitään.
teinit sun läpi sateen ja